Hei! Tervetuloa työkyvyn ja hyvinvoinnin kurssille, joka käytännössä on liikunta- ja terveystietoa. Nuoriso-opiskelijat suorittavat kurssin opettajajohtoisesti päivän liikuntatuntien ja terveystuntien parissa. Mutta te aikuisopiskelijat, proolaiset, voitte suorittaa kurssin 3 eri tapaa. Jos olet työelämässä, voit suorittaa työelämänäyttönä kurssin. Siitä löytyy e-kampukselta lisää tietoa. Toinen vaihtoehto on osallistua 1 päivän intensiiviopetukseen, jossa kurssin sisällöt käydään läpi yhdessä opettajan kanssa. Kurssi sisältää myös tuokion liikuntaa. Kolmas vaihtoehto: kiireisessä arjessa, kun pystyt itsenäisen suorittamiseen, voit valita myös itsenäisen suorittamisen, jossa on erilaisia terveyteen ja hyvinvointiin liittyviä oppimistehtäviä, ensiapuun ja turvallisuuteen liittyviä oppimistehtäviä sekä ergonomiaan liittyviä tehtäviä, mutta myös liikunnan raportti on tärkeä, jotta kurssi tulee suoritetuksi hyväksytysti. Eli valitse oma tapa suorittaa kurssia. Voit olla opettajan yhteydessä viestillä myös kysyäksesi lisää tietoja. Tervetuloa kurssille. Moi!